Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Sordu, Artu, Online, Losti, Songi, Pari. Minun nimeni on Rimpula, ja tänään meidän on tullut aika vaihtaa hahmoja. Mitä minä nyt katselin tätä meidän hahmolistaa läpi, niin tosiaan koska me ollaan nyt viime aikoina menty Kiritolla asunnolla ja Leafalla joka suuntaan, niin ne on saanut leveleitä paljon, ne on 160 levelisiä, niin sitten esimerkiksi Silika on jäänyt jälkeen. Eli otetaan meille hahmoksi kaikkein pienilevelisimmät, ja mitä minä katsoin, niin ne ovat kaikki 145 levelisiä. Ne ovat tässä, Silika, Filia ja Arko. Näillä me mennään. Vaan siinä tietenkin omat riskinsä valita kaikkein heikoimmat hahmonsa, mutta toisaalta tiedätkö, se ei mitä väliä. Hyvin se menee. Meidän on vain luotettava itseemme ja silleesti. Okei. Katsotaan. Katsotaan mitä tästä tulee. Joo. Me ei nyt oikein osata mitään hienoja skillejä, emmehän. Ei se haittaa. Sellaista se elämä joskus on teettävi. Että joskus siinä on käynyt, että emme osaa yhtään mitään. Okei, tää käyttää mulla ilmeisesti tikaria. Tikari on aika huono ase, mutta tavallaan who cares. Ai sille saisi vielä kilven tähän avuksi. Jos se ei hidasta sitä mitenkään, niin laitetaan sitten. Tää on mikä ettei. Okei, katsotaas mikä toi efekti on. HPA. Se on HP-ta ja se on A-ta. Ai se laittaa myrkytysefektiin. Eikö se laittaa myrkyn sietokykyä? Joo, laitetaan sille sitten myrkyn sietokykyä. Arteenmetsästäjänä se voi olla ihan hyvä juttu, koska arteenmetsästäjänä hän saattaa helposti joutua kaikenlaisten myrkkyjen kohteeksi. Niin se on ihan hyvä idea siinä määrin. Kyllä, näissä täytyy olla. Usko minua, kun minä sanon. Mä sanon näin. Sinä uskat minua, kun minä sanon näin. Kaamalla sinun on uskottava minua. Tällä aika lailla samat skillit. Lähes samat skillit kuin käytössä kuin Kiritolla. Kyllä. Sitten Arko. Arko. Arden Smasher. No siis. Nää, ja sama. Juu, tämä nyt on silti. Tämä on meidän tiimimme. Let's go. Lähdetään seikhailemaan. Jos me saatais kerätettyä näillekin edes jotunkin verran leveleitä. Päätehtävä näyttää olevan tiellä päin. Selvä. Toivotaan, ettei heti tuu mitään hullua bosseja tähän väliin. Katsotaan. Jaa, se muistuttaakin minua tarinasta, jonka kuulin vuosia sitten, kun minä matkustelin. Kuka ikinä kaivoikaan tämän luolan suojellakseen aarteitaan varkailta. Joo, jotenkin se onnistui piilottamaan oven hänen huoneeseensa. Joo, minä tiedän miehen, joka yrittää, joka ehkä tietää sitä enemmän. Hän on Dansonin tutkija. Danson Delverta. Joo. Viimeksi kun minä kuulin hänestä, hän tsekkasi luurankoja muinaisen lohikäärmeen luurankoja Westernissä, Velkuudessa, Läntisessä. Ei lohikäärmeitä, please! Ei lohikäärmeitä, please! No, katsotaan. Kyllä tämä tästä. Hyvin se menee. Annan ajatetaan turpaa. Belgündee! Please, älä laita meille mitään hullua posse. Ja se 600 levelinen lohikäärme pysyy sitten pöksyissään, joo. Okei. Joo. Ensinnäkin me voitaisiin tappaa kaikki, joo. Okei. Katsotaan vähän näitä skillejä. Tästä tämä heittää pimeää voimaa ylöspäin sekä skein pinan hyökkäämään. Joo. Kylläpäs.
Eli mä olen aika lailla kaukotaistelija tällä, kun mä tällä pelaan. Se tosi sanoo ihan älyttömän tylsää. Tylsää katsottavaa, mutta... Nice moves, kuten hän sanoo. Kuolemme. Mihin sä oikein tähän? Tässä on vain tää tähtääminen välillä vähän mitä sattuu. Kuten näet, olen valinnut kohteekseni tuon tuossa, mutta toi tähtäin haluaa mennä ihan eri tyyppeen. Se on aina vähän. Joo. Meidän melee-hyökkäys ei oo mistään parhaasta päästä, mutta... Whatever. Whatever, dude. Let's go. Tapellaanko? Meillä on kun on Wargreymonin kynnet. Wargreymon! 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 No. Kysy paikallasi se grontti! Grontti sinä olet grontti! Minä tapaan sinut! Se ei kuole millään. Okei. Joo, ei se haittaa, mennään nyt kuitenkin. Apua tuolla, tuo lohikäärme, mä kierrämme sen kaukaan. Joo. Saattaapi olla, että tämä oli huono ratkaisu lähteä. No seuraajilla nyt on vähän se sama, kun ne välillä tekee muutenkin mitään ystävää, mutta se, että mä ite pelaan näin huonolla aamulla, niin se voi olla pienimuotoinen virhe. Mutta hei, mitä väliä, let's go. Let's go, yo, yo. No siinä kohtaa väliä, kun boss battleissa tulee semmonen tunnin pituinen, mutta hei, siltikin mitä väliä. Moi. Oletko sinä kultainen ritari? Mitä? Kesäät! Sinä kuulit minusta jatkaistaan, sinä kuulit joo. Hän ja minä, me ennen oltiin matkakumppareita. Umpikuja vai? Jee, Dungeon smäkkää däppiä Midlessä desertiä. Joo, ymmärrän. Minä täällä miten sen niinku saa irti silleen niinku, kun vähän niinku laatikko joo. Mutta kun silleen niinku tapahtuu asiat, niin sit tapahtuu toisinpäin asiat myös. Aha. I do know how to pry the lid off that particular box of goodies, but one good turn deserves another, don't you think? Okei, okay, ei. Okei, okay, sä haluat vastapalveluksen, niin se kun sä sanot. Joo. Oh, arigato. Hyviä läpsiä te ootte. Tässä diili ois. Ja tuotta mulle tän tavaran, niin mä kerron miten avaa sen, joo, kodiili. Cauldron of Elvira. No mulla on se. Tämänkö sinä halusit? Siinä on sulla kattila. Oh, se on! Saanko minä? Kyllä, kai. Arigato. Kiitän oikein kovasti. Minä tarvitsin tätä. Tää otatte minua, joten minä aion pitää lypäkseni. Etsitään se sinuovi. Minä odotan dungeonissa, joten huutakaa. Joo, huutakaa kun te saavutte. Kun te saavutte, niin huutakää minulle, niin minä tulen teidän pelastajanne saapuu paikalle välittömästi. Kutsukaa vain minua. Kutsukaa minua nimeltä. Kerrot sä edes sun nimen? Ei sillä ole väliä. Kutsukaa minua vain nimeltä. Kutsukaa minua ja minä saavun. Tai siis minä menen edeltä. Te tulette perästä. Kutsutte sitten minua. Ymmärrätte. Joo, ymmärrätty. Se on hyvä juttu. Se on hyvä, että te ymmärrätte, mitä minä tarkoitan. Kovin moni ei ymmärrä, mitä minä yritän sanoa heille. Mutta te sentään ymmärrätte. Sitten te olette viisaita. Mikä lohikäärme siellä oikein kiljuu? Aikookohan se tappaa minä? Pitäisiköhän mennä murhata nää kivijät, niin ehkä saada sillä vähän vielä lisätreininkiä. Näin me teemme. Lisätreininkiä. Eihän se lohikäärme taas suunnittele, että ei, äänet vaan kuuluu muuten vain. Hyvä Pina, hyvä sui. Kylläpäs voi. Hyvä Pina! Hyvä Pina! Hyvä Pina!
Hyvä, kun minä joutun tekemään Pinan kanssa kaikkea, te vaan tuijotatte siinä. Hyökkääkö se vasta, kun mä katon noiden päälle? Ei, ei. Ja, meillä oli taistelu kesken. Siinä on, kuinka sinä julkeat keskeyttää minut kesken taistelun? Sinun? Onko jokin hätänä? Joku fiileksi tuolla noin. Mitä? Minun hämähäkkivaistoni ei sano mistään, ei ilmoittanut. Ymmärrän! Hei Rain! Tulepas tänne sieltä. Me tiedämme, että sinä olet siellä. Rain! Eli tämä on se tyttö, josta sinä olet kertonut. Sinun silmäsi ovat yhtä terävät kuin aina ennenkin sinun. Miten sinä tiesit, että hän on siellä? Niin, nimenomaan miten. En ole ihan varma itsekään. Ehkä se on se, miksi voi sellainen, tiedätkös, metsästäjän eläimenvaisto, joo. Eläimenvaisto, sinun se on... No, okei. Jatkuupa sitten. Sinun... Tässä on Rein. Rein, tämä kaitsi tässä on minun ystäväni sinun. Terve, kissanpentu. Hauska tavata. Hauska tavata. Ilo on minun. Minun täytyy sanoa, että sinulla on melko outoja harrastuksia. Oletko sinä stalkkeri? Minä luulen, että sinä voit tehdä niin kuin lystää niin kauan kuin et tule meidän tiellemme. Anteeksi, Rain. Hänellä on aika terävät kynnet, mutta ei hän ole niin paha. Joo, se on selvä homma, joo. Se on harvinaisen selvä. Okei, murhataan. Murhaus, hyökkäys. Kylläpäs. Hei, murhaus, hyökkäys, murhaus, hyökkäys. Yes. Kaikille. Oh shit, lohikäärme. Lohikäärme. Paetkaa. My god. Kukaan ei kuole. Ei se haittaa. Ei se ole sinun vikaa, että se on sakeli. Joo, hyvä. Se auttaa. Auttaa, että se ei haittaa. Joo. No, pysy tää pahalla nyt ja tapan teidän. Katso nyt, miten voimakas minä olen. Saakeli! Tule tänne sanomaan, jos on asiaa. Minun vokremut kynnet ovat voimakkaat, silti minä vain potkin koko ajan. Mistä ne nyt on sulkenut? Au! Hei, miksi te ette auta? Missä te olette? Kaverit? Hei! Oliks tässä se joku pointti sitten, että... Ei, väärä. En minä tiiä. Tää luo, kun noi hyökätä vuoron perään, jos on vain yksi vihollinen, mutta kolme. Mut kun ei ne suostu hyökkää, jos minä lakkaan hyökkäämistä. Tästä saat tästä. Nice fight on tämä. Ei tän, olisit voinut auttaa minua. Etkä vaan tuijottaa sen. No sinä sen tahakkasit jonkun sillälle. Mä siellä se taistelee sen. Okidoki. Vilkastas ihan äkkiä vielä tämän skillejä. Eihän me olla avattu nyt tänne mitään vahingossa. Ei. Ei ole sellaista. Sellaista ei voi avata sellaista skillia. Skillia ei voi avata. Minä kiellän skillin avaamisen. Minä kiellän sen. Aina ja ikuisesti. Aamen. Okidoki. Sitten me menemme tästä eteenpäin. Siellähän sinä olet. Moi. Eihän täällä ole mitään hullua vastusta meille, koska minä en ole kovin voimakas.
Kirito lähetti minut. No, kitana. Ja sinne te olette. Kono teno kakushitobira wa... Teet sitten siis jotain tapaa avata ovi täältä, eikö ne sallanne ovi? Katsokaa, kun minä näytän teille. Atta so. Ja yllätys, yllätys. Se oli täällä kaiken aikaa. Mitä? En voi uskoa, että me missattiin sen. Alkaa vaidulla. Hirviö täällä. Kiotskete itte kai jo. Ovat hyvin vaarallisia. Hampaita ja raivoa. Okei, ehkä meillä on väärä hahmo. Jos se ei pakota meitä suoraan postbattleen, että me nähdään kuinka voimakkaita normiviholliset on, niin... Sitten meillä on vielä... Voidaan vielä pelata tämä viisaasti ja vaihtaa hahmoa. Mutta katsotaan. Annetaan pieni chanssi tälle. Tälle näin. Heee! Vilkaistaas vielä äkkiä mennä aseen. Tällä on niin huono valikoimakin. Huono asevalikoima. Tämä osaa käyttää taistelussa vain. Tikaria, kynsiä tai jousipyssyä. Kaikki ovat huonoja aseita. Niin kuin damakelta huono. Ehkä nopeita, mutta siltikin huonoja. Saakeli. Mitäs saa ja... moi. 200 levyissä. Okei. Okay. Sen perusteella kuinka nopeasti me hakataan nää, niin... ei vitsi nauti. Vielä tämmösiä... Kuinka nopeasti me hakataan nää, niin sen perusteella minä valitsen, että... Päätän, että vaihdammeko... Me... What the fuck? Mihin ne meni? Jaa, me voitettiin ne nopeita. Okei, okay, no. Hyvä, mennään tänne. Ja sen perusteella, kuinka nopeasti me hakataan nyt nämä. Niin. Sitten minä päätän, että... Vaihdanko minä sittenkin hahmoja. Täytyy sitten levelupata tätäkin hahmoa. Tai näitä pienilevelisiä joskus kulissien takana ja pelata kaikilla iso hahmo. Iso levelisiä. Oh, kyllä! この調子で行きましょう。行くよ、ピナ。タッパカー。 行くよ、ピナ。 Näytetään minun rotaatiota. No, ei tää nyt niin paha kai ole. Kai. Siinä vaiheessa kun mana loppuu, niin on... Noniin. Noniin, jos tää... Joo, okei. Jatketaan matkaa vielä eteenpäin. Ja me sentään jääneet jumiin. Tookude monosugoi kate no otoga suru ne. On totta ja voimaa. Hei, missä te olette? Sojatkaa minua. Katos. Jos minä haluaisin käyttää niin kuin you know mana tämmöistä. Ai. Kuolkaa, minä käsin teille kuolemaan. Tällaista tämä on. Nice fight datta na. I'll kill you! I'll kill all your sons of bitches! Hei, hei, hei. Ja, miksi te ette ikinä lyö minua silloin? Okei, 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 okei. Hyvä on, jotka talloin siksi. Missä mun tähtää jo? Hei, Filia, taistelu ei ole ohi. Okei, ehkä näiden perusteella mä voisin sanoa, että minä kannattaa vaihtaa aamu. Joku vähän... Joo, pääsä lävetämässä. Joku vähän menevämpi tyyppi. Joku vähän menevämpi, jos saatais tänne. Aha, haistakaa kakkaan. Vai et sinä suostu matkustamaan pois?
Kuolkaa! Saakeli! Te olette hidaita kuolemaan. Et saa anteeksi. Ei niillä tule, ei tuu lisää. Mä juoksen pois. Oh shit. Minä haluan vain pois täältä. Okei, okay, katsotaan päästäänkö me sillä teleportilla pois täältä. Damn it. Minä vain olisin halunnut pelata tällä hahmolla välillä. Mutta ei. Eihän sitä nyt niin voi tehdä. Ei se toimi näin. Ei se elämä toimi sillä lailla. Miksi mä voi käyttää tätä? Please, älä sano, että mä pääsen ulos täältä enää. Please. Please don't tell me. Don't say that. Please, no. No. No, luolasta me päästään ulos. Voinko mä täällä käyttää vasta tuon? Kiitos, minä lähden kotiin. Hyvästi. Otetaan vahvempi jäpä tänne. Kirito ainakin hakkas nuo luurangot aika nopeet. Hop, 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 hop. Damn it. Miksi sinun aseesi ovat niin huonot? Okei, mikäs täällä olisi sitten aika iso levelinä? Kenellä on hyvä hyökkäys? Kiritolla on noin hyvä hyökkäys. Sitten jos vertaa sitä tähän silikaan. Ja tällä on niin kuin melkein 400 tai ylitse. Sitten silikalla on... No, mitä pirskattiin? No, saakeli. Silikalla on hädintuskin yli 100, eli onko ihmekkäät on niin iso ero? Joo. Joo, näin se vain on. Elämä joskus sanoo näin. Kiritolla on niin paljon parempi hyökkäys kuin kaikilla muilla. Pelataan nyt Kiritolla, koska mä olen niin laiskalla päällä. Aitaan sitten vaikka kaveriksi. Strea, joka on myös aika pieni levelinen. Ja. Selvä homma. Jospa nyt lähtis vähän äkäisemmin. Ainakin lähtee vihollisilta henkikin sentään. Jossain kohtaa elämä. 4 kertaa nopeammin niiden pitäis nyt kuollut. Vähintäänkin. Kyllä. Apua, käydä sitä eläkkiä. Joo, joo. Identifoidaan kaikki. Kyllä, kiitos. Noin. Onko sinun aseeni nyt ajantasalla sitten? No, täällä jotain parempaa. Sort of Hygni. Se on parempaa. Se on kakkaa. Sort of Hygni. Platinum Edge. Selvä. Nyt meillä on äkäiset aseet. Nyt meillä vasta onkin damakea paljon. Yli 600. Ja mahdollisuuksien mukaan yli 700. Juu. Tämä on epäreilu, kun tällä on dual. Kellään muulla haamulla ei tässä taida voida olla dual wieldia. Siksi tää on niin sakeli voimakas tää kirito. Sellaista se elämä tehtävi. Joskus sitä vain ollaan ihan äärettömän voimakaita. Sinunkin on tullut aika oppia tämä. Ai mikä, no tämä haamuri. Joo, juu, näis jo. Näis sen täytyy olla. Johan lähtee. Tällä lähtee. Tämä on voimaa. Tämä on voimaa iankaikkisesti, aamen. Sitten tällä joku äkäinen. Deadly Horn. Onks tää mun vaavin kaadenkäinen miakka? Se on mun vaavin kaadenkäinen miakka. Siitä tulee myös... Strejaki on nyt hyvin voimakas. Erittäin voimakas. Se voittaa kaiken. Kaiken, joka uskaltaa ikinä vastaan tulla, se voittaa sen. Se menee vaikka läpi harmaan kiven, jos vain elämä niin päättääkin. Ja sitten Juuki. Onko sinulla sitten hyvä ase? Tuo on parempi. Okei, laita sille tää. Ja saa Kiriton entisen miekan.
Joo. Yeah. Sitten Guardian Necklace. Kyllä, näissä sen täytyy olla. Kyllä minä olen sitä mieltä. Kyllä minä olen aina ollut sitä mieltä, että kyllä sen näin täytyy vain olla joo. Weakness. Jop. Sitten vielä täältä laitetaan tälläisen. Ei! Mitäs sinä oikein teet? Kuka sinä julkeat? Tuolla lailla laittaa. Noin. Nyt mennään. Eteenpäin. Ollaan säädetty ihan tarpeeksi. Let's go. Mä oisin voinut vielä päivittää mun aseet. Äkkiä päivitetään mun aseet. Minä haluan olla supervoimakas, kun menemme sinne. Joo, tuosta no. Terve. Okei. Jukin ase on jo päivitetty. Kirito. Yes. Katsopas. Kohta mä en halua enää pelata mulla kuin Kiritolla sen vuoksi, kun sillä on niin hyvä hyökkäysvoima. Se on... sillä on... No, sellaista se nyt vain on. No, mutta kyllähän peli silloin tällöin pakottaa meidät käyttämään muitakin hahmoja, niin... sellaista se nyt vaan on. Se kuitenkin varmaan kivempi katsoa, kun mä en 6 vuotta väännä yhden ja saman vihollisen kanssa. Onhan tässä 100% chanssi on. Muutaman kerran päivitetään nää, niin hyvää turvaa. Joo. Okei, sit vielä vilkastetaan se. Tämä. Päivitetään Strayalle. Me olemme oikea tehotiimipakkaus. Tehotyttöjä ollaan. Me olemme tehotyttöjä, Liz. Usko vois. Sinunkin on tullut aika oppiottava. Okei, nyt mennään. Let's go, lemmät. Meidän täytyy päästä eteenpäin. Meidän täytyy päihittää tämä epeli. Ennen kuin muut ehtivät sen tehdä ennen meitä. Tuosta. Tässä vaiheessa yritän pitää kiirettä, mutta sitten kun se joskus päästään läpi, niin sitten ollaan, että no, minä en halua päästä sitä vielä läpi. No, mutta eihän tää. Kun tämä joskus vetää sitä läpi, niin sitten alkaa Hollow... mikähän se olikaan? Joku realiseissa tai joku sellainen. Kyllä. Ja itse asiassa Fatal Bulletinkin olen jo alennuksesta valmiiksi ostanut. Vaikka se vasta tulee sitten seuraavan pelin jälkeen. Mut kuitenkin. Kyllä näitä riittää. Innostuin tästä pelisarjasta tosiaan. Siksi tämä vähän niin on nyt vallannut minun kanavani tältä erää ja meiltä loppuu. Makasiko? On kyllä kaikenlaista muutakin, mitä pitäisi jatkaa. Esimerkiksi Phoenix Ray. Phoenix Wright. Ace Attorney. Jäänytkin keskiaikojen aika pahasti. No jää. Kyllä ne pikkuhiljaa. Nyt lähtee. Nyt kaikki kuolee. Kaikki pois sieltä. Haluan mennä tänne. Päästä minut sinne. Kiitos. Let's go, my friends. Let's go. No niin, nyt tapellaan. Au. Tätä ei käynyt viimeksi. Hei! Mamma mia, herätys. Herättää minut. Minä piti hakata nää nopeasti, mutta minä en osaa herätä. No niin. Okei, jatketaan matka. Jos sama. I don't care anymore. I'll go here. Meidät pitää varmaan kaikki tappaa, niin voi päästä ovesta. Tulka! Päkät! No ei tuo... Yes. Mene vähän nopeammin kuolleen. Tuleeko sitä loputtomasti? Okei, joo. Hirviöt on pakko tappaa ensin. Au! Au!
Noin, nyt se avattu. Let's go! Let's go, lemmut. Anteeksi, minä tätä lemmuksi haukkunut, mutta let's go. Minä muistin juuri jotain. Strea, Jui, tehän näette koordinaatit jokaiselta pelaajalta lähellä, eikö niin? No totta kai. Kuitenkin minun etäisyyteni näillä taidoilla ovat aika lähellä samaa kuin sinun detection skillisi, papa. Ymmärrettä. Mutta kokeilenko, papa? Joo, itse asiassa ei tarvitse. Tähän sinä yrittänyt suositella sitä seppöä pikku tyttöä etsimään minua, ethän? Rain, olin varma, että sinä taas jossain stalkkaat minua. Mikä hänen on? Yhtäkkiä ilmestyy tyhjästä. Vau, olen hyvin impressoitunut tästä. Hän oli meidän lähellä kaiken aikaa, enkä minä aavistanut mitään. Ninja-liikkeet ovat hänen juttunsa. Hänen piiloutumistaitonsa ovat aivan älyttömän mahtavat. Hän on kuin stalkkaamisen jumalta. En usko, että minä oikein pidän tuosta tittelistä. No sen on, itsepä olet toimillasi sen aiheuttanut. Kiva tavata sinut, Rain. Minun nimeni on Jui ja olen navigaatiokeijukainen. Minäkö? No hyvä, minun nimeni on Strea. Voisitte yhtä hyvin kutsua minua Juin pikkusiskoksi. Joten Jo Rain, mites menee? Pikkusisko? En tahtoisi tunkeilla, mutta iästä päätellen sinä näytät... Hetkinen, papa! Mitä se tarkoittaa? Tiedätkö, me... Voimmeko vaihtaa puheenaihetta? Oletko sinä isä? Miten sinä voit olla isää? Sinun piti olla minun lapseni isää, voi ei. Sellaista se on aina. Tau! Vedä sää vivusta. Kiitoksia oikein kuvasti. Minä niin rakastan vipuja vetoa. Rakastatko sinäkin? Hyvä homma. Mennään tähän suuntaan. Minimi tänne näin. Haluut sä turpaas? Kaikille turpaa riittää. Kaikki turpaan saa. Kirit on kämmenellä. Ei kukaan ole turvassa. Näyttää siltä, että on boss battlen aika. Taistellaan. Tehdään tämä. Oh yeah! Mennään ja potkitaan jonkun bossen persettä. Häntä. What the fuck is this character? This creature? Okei. Sillä on noin monta ekkapalkkia, joten... Kyllä. Olen iloinen siitä, että päätin vaihtaa hahmoa. Katuksa, tapetaan sen. Killin pajaa. Herra Jumala. Minä sanon, että me tapaamme sinut. Apua, mä en haluaisi olla sen alla, mutta kun tämä hakeutuu sinne. Mä en saa mistään nyt se selvä. Alkeliju, jumata faka. Älä fiistein noin. What are you doing? Excuse moi, sir. What are you doing? Okei, sinä kuolet. Okei, nyt mä teen jotain juttua vahingossa. Mä olen yrittänyt tehdä. Olen lukenut, että tässä voi tehdä jonkun ihme switch-jutun, mutta mä en vaan ymmärrä. Se pystyy tehdä silloin, kun Union on aktiivisena, mutta mä en oo varmaan käy järki siinä. Varsinkin, kun on näin sekava ja iso vihollinen, niin mä en vaan ymmärrä. Älä vain riehu, riehua ei saa. Jälläni sen nyt ja ainiaan. Ai, pysähdy! Papa,
Antaa tulla! Minä en pelkää sinua! Minä en pelkää mitään! Au! Minä en pelkää mitään! Varmasti! Au! Au! Antaa tulla! Annat mennä! Au! Ha! Tapettis! Me murhasin! Älkää nyt enää minua neuvoa, minä murhasin sen. Oh jee, tai juuko sen murhas. Oli vähän riskialtista lopussa, mutta... Kiitoksia oikein kovasti. Kiitoksia. What is this? What happened? Ovi on avautunut. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Ovi on avautunut. Ovi on avautunut. Joo, tuli jo selvästi. Tällä kertaa ennen kuin mä teen mitään muuta, niin minä avaan tämän. En tee mitään muuta. Näin. Täytyy aina muistaa avata ensin musta kultainen arkku ja sitten vasta tehdä mitään muuta mahdollista, ettei peli vaan heitä meitä takas kaupungin. Kuulostaa siltä, että tuuli lakkasi lyömästä minua. Ehkä Jetstream Outside ulkona sammui. Mennään tökkimään päillämme ja tsekataan. Selvä homma. Näinpä me sitten teemme. Op, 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 op. Onkos reitti turvallinen? Oh shit, minä hiilaan itseni. Suojatkaa minua, kun minä hiilaan itseni. Kuitenkin, kun saadaan toi union täytteen, sit mä aktivoin sen ihme rakemuudin. Ja sitten ilmeisesti, kun mä painan R1 ja kolmiota ja ympyrää, niin tää tekee jonkun jutun. Ja sit mun pitää tehdä jotain. Se meni vähän ohitte, mutta mä vaan näpyttelin nappeja. Joo, se on sellaista, mitä tämä peli ei ole jostain kumman syystä halunnut opettaa meille itsenne. Sitten luin jostain sellaista siinä kohtaa, kun mä aloin katsoa, että siis mikä saikeli toi union parkki on. Voihan se olla, että se neuvoo se vasta myöhemmin, miksi meillä sitten on koko union parkki. En tiedä. Sitä ei käyty sitten tutoriaalissa läpi olla. Vaikka mä tässä läpipuolella osaa skippasin. Mä olen mennyt muutsen jo kertalleen. Siinä ei sitä neuvottu. Kaakely! Kaakely! Kaikille kuolema. Tämä autopaikka, kun täällä ei kuulu mitään musiikkia. No, et sitten osu. Hei, mä halunnut kahtaa. Mistä tämä perutaan? Hörää! Ah! Kuinka julkeat? Selvä, jostain pois täältä. Nopeasti. Nopeasti, mutta varmasti. Otetaan ensin täältä jotain mukaan. Kiitos. Let's go! Jättebraa, let's go hää. Mitä? Väistitkö sinä minua? Kuinka julkeat? Jees. Let's go here. Ulos teille. Ulos täältä, ulos teille. Ladataan. Vehkeet ladattu. Onnistuneesti. Seuraavaksi vieraista. Okei. Selvä. Lennä tähän hiiteen täältä. Seuraavaksi meidän syömme käyneet siis sen tuonne pyöräjuskan luokse. Kyllä, näin se vähän tarvitsisi olla. What is this? It is hurting. It is something. It is something old, right? It is something alright. Yes. Yes, it is. Et voi väittää vastaan, etteikö se olisi jotain. Edes jotain. Kyllä. Apua harakan varpaat kiljuvat. Kiljuvat kilpaa. Juovat kiljua ja kiljuvat kilpaa. Tätä tuota. Hello? Is this the right way or is this the wrong way? I think this could have been the wrong way. Selvä homma. Sellaista se elämä joskus teettää. For real? Menikö mä oikeesti väärään suuntaan?
No niin, tavallaan. Tavallaan joo ja tavallaan ei. Paitsi ehkä nopeita olisi ollut varmaan ylittää. Nyt me ollaan jo niin huonossa paikka, että tässä kohtaa tuota enää voi ylittää. Ei, tulee limitti vastaan. Saakeli! Saakeli tätä elämää! Miksi mä lennyn sen mitalla hoidella? Miksi minä hyödynny tätä? Nopeus loitsuu! Oh yeah! Nopeus loitsulla selviämme. Yeah. Hello, onko tämä oikea suunta? Kerro minulle. Oi, se on oikea suunta, ihana. Minulla on paha aavistus tästä dungeonista. Jaa, onko se sinun eläin aistisi, joka taas asioita tekee? Kyllä se on. Ollaan varuillamme. Hyvä on. Hyvä on. Minä teen sen. Mennään suoraan sisään. Sisään vaan. The Ruins of Gendul. Tämä saattaa olla aika laajakin, Danson. Hyvä on. Jatketaan tästä seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit. Nähdään sitten siellä. Minun nimeni oli Kirito. Ja se on hyvästi ja heppoinen. Joo, hei hei.